myynti on mun mielestä tosi yksinkertainen laji. Se perustuu siihen, että me hankitaan uusia asiakkaita. Ja niitä uusia asiakkaita pitää hankkia koko ajan, koska mä en ole nähnyt vielä kertaakaan niin sanottua hermeettistä yritystä. Me ei eletä monopoliyhteiskunnassa, jossa meiltä ei poistuisi asiakkaita koko ajan meidän rekisteristä pois. Sen takia uusia asiakkaita meidän on pakko hankkia koko ajan. Joka yrityksellä vuotaa perälauta. Ja myynnissä on kysymys siitä, että mitä enemmän sä kontaktoit, niin sen enemmän sä myyt. Ja mitä useampaa asiakasta sä tapaat, niin sen enemmän sulle syntyy kauppaa. Ja se mitä mä alussa tässä totesin, että usein myyntiä ja myynnin ongelmia pyritään korjaamaan sillä, että me käydään kaiken maailman myyntikursseja. Että kyllä siitä se myynti lähtee käyntiin. Mutta kaikki kurssit on täysin arvottomia, jos ei me tavata asiakkaita. Eli sen takia on tärkeää, että me tavataan niitä asiakkaita jatkuvasti joka päivä. Ja myöskin myynnin johdon suurimpia ongelmia on se, että millä me saadaan tämä porukka liikkeelle. Niin kuin alussa tässä todettiin, yksi käsi nousi pystyyn vaan tästä porukasta, joka pystyy sanoa, että uusi asiakashankinta on hanskassa. Vaikka suurimmalla osalla ei se ole tavoitteena sen, että niitä pitäisi tehdä joka päivä. Ja valtaosa alalle tulijoista joutuu toteamaan aika nopeasti, että tämä ei ole mun juttu. Kuvitellaan, kun me rekrytoidaan uusia myyjiä, että toitahan on helppo tuosta katsoa, että työttömiä on tänä päivänä Suomessa 200 000 - 300 000, niin äkkiä tuolta nyt myyjän nappaa. Ja usein ei niin mietitä ollenkaan sitä, että kuinka tärkeä henkilö se on. No mistä siinä myynnissä on kysymys? Myynnissä on kysymys siitä, että me näytään riittävän usein. Me käydään asiakkaat riittävän usein. Meidän tarina on riittävän erilainen kuin muilla, että se jää mieleen. Ja niin, että me toistetaan sitä tarinaa riittävän usein. Ja nyt tämä ei koske pelkästään myyntiä. Tämä koko juttu koskee niin kuin jokaista teistä yksilönä. Tämä sama asia koskee teitä, kun te menette uralla eteenpäin. Jos ette osaa kertoa minkä takia mä olen parempi kuin Ari tässä tapauksessa, niin esimerkiksi uuden työpaikan haussa tai joku muu henkilö täällä, niin te jäätte hopealle. Tai hankkiessanne uusia ystäviä tai mitä tahansa. Tämä koskee niin kuin jokaista meitä ihan yksityiselämässä, ei pelkästään myynnissä. Eli ei riitä siitä, että mitä tekee, vaan täytyy tietää siitä, että muutkin ymmärtää, mitä sä teet. Kuinka moni teistä on muuten nähnyt tai ollut organisaatiossa, jos on tullut fiilis, että väärä henkilö sai pomon paikan? Joo. Aika usein. Ja tämä johtuu just siitä, että se naapuri, joka oli niin kuin pirun paljon heikompi siinä positiossa, niin osasi kuitenkin esittää asiansa paremmin kuin minä. Tai se toinen henkilö. Tästä on kysymys. Ihan joka päivässä elämässä. Suomessa vaan valitettavasti niin meidät latistetaan jo niin kuin koulumaailmassa niin kuin aika pahasti tässä asiassa. Jos te katsotte niin kuin yhdysvaltalaisia esiintyjiä ja julkisuuden henkilöitä, ne on ihan erilaisia henkilöitä kuin meillä täällä Suomessa. Onneksi meillä Suomessakin on joitakin tämmöisiä hyviä esimerkkejä. Meillä on tämmöisiä Olliloita ja Lenita Airistoja ja muita, jotka niin kuin osaa ihan oikeasti hyvin markkinoida itseään. Ja menestyy sen takia. Ne ei välttämättä ole yhtään sen älykkäämpiä kuin me. Mutta niillä on vaan kyky tuoda se omat asiat niin kuin paremmin esille kuin jollakin toisella. Ja siitä on kysymys. Tämä on tosi yleinen juttu.
juttu ja aika monet tunnustaa, että jossain vaiheessa tämä on niinku koskenut aika läheltäkin. Eli niin sanotusti kirpassut. Kysymys on vaan siitä, että kuinka hyvin sä osaat tuoda näitä omia hyviä puolia esiin. Tämä ei koske nyt pelkästään myyntiä, vaan tämä koskee ihan niin kuin omaa urakehitystä. Henkilösuhteita yksityiselämässä, ihan missä vaan. Mutta myynnissä tämä asia tietysti korostuu aika tavalla, koska se on aika tärkeää siinä. Jos saa suutas auki, kerrottuu mitä sä oot myymässä ja kerrottuu sen hyviä puolia luontevasti sillä vastapuolelle, niin kauppoja ei yleensä synny. Eli tätä asiaa, minkä takia tämä on niin vaikea, niin tätä kutsutaan sanalla myyntiesteet. Englanninkielinen termi call reluctance tai sales call reluctance, niin kuin termi kuuluu. Ja mistä nämä sitten syntyy, niin nämä ei ole niinku mitään myyttejä, vaan nämä on itse asiassa opittuja asioita. Ja mä kohta kerron tarkemmin, että mistä me niitä opitaan, ja miten ne syntyy, ja minkä näköisiä vaikutuksia niillä on, ja miten ne ilmenee meissä. Tärkeää on kuitenkin se, että me pystyttäisiin niinku jokaisessa organisaatiossa, joka yrittää kaupata jotakin tuotetta tai palvelua, niin meidän pitäisi niinku selvittää, että mistä nämä syyt johtuu. Meidän pitäisi niinku arvioida, onko meidän organisaatio myyntiesteellinen ja ketkä niitä myyntiesteitä siinä organisaatiossa aiheuttaa. Ja tietenkin meidän pitäisi pyrkiä niinku eliminoimaan niitä mahdollisimman paljon. Eli tässä on kysymyksessä totuuksia ja kuvitelmia myynnistä, noin niin kuin snapshottina lyhyesti. Näitä mä oon voinut jatkaa vaikka koko päivän näitä esimerkkejä.